Moi täällä Beast. Ja älkää tosiaan välittäkö tästä mun äänestä. Se pahentui vaan, kun mun jalat kastui silloin, kun oli se vesinen keli. Niin, silleen. Ja tää on mun 3. kerta, kun mä otan tää uudestaan, kun mä ruppeen vaan jotain selittää aina. Tai silleen niin kun ruppee selittää jotain. En mä äly yhtään mitä tää on. Mutta tosin mä sain äsken sedulta, niin 000, niin Erkan. Kiitos tosi paljon siitä, kun mä annan teille monelle niin erkkoja ja mä en saa sitten takas. Sitten ei tuu hyvä olo, mutta olisi se kiva saada. En mä niinku kinuttaa ja rupee kinumaan, että saa erkan. Mutta se pyyntö ei oo kinuamista. Jos se rupee monta kertaa sanomaan sen, anna erkka. Se on sitten sitä kinuamista. Mutta ei se 1 kerta, mutta muakin rupee silleen pikkuhiljaa silleen tympimään, kun monet sanoo, että voitko antaa erkan. Mutta mä en anna enää pyynnöstä. Mä annan kyllä erkkoja, mutta mä annan semmosille, jotka ei pyydä tai tuu sanomaan, että annatko erkan tai voitko antaa erkan. Mut jatketaan. Eli mä oon avannut jo monta lahjaa. Eli ensimmäinen lahja oli tosiaan Emla Jissi 123, eli se on tämmösen. Sitten Toffee 07, eli tämmösen, mitä mulla on tosi paljon, kun mä saan ne erkasta. Ja sitten Sedu 000, niin mä sain nää 2, ja ne oli Toikalta. Ja sitten Sedu käskee monesti, että laita jotain sun ekalla silleen, että ei jaksaisi. Ja välillä en mä koe. Varmaan lupaa. Se olisi siis teidän oma asia, jos te haluatte. Mutta en mä silti taho, että kaikki lupaisi. Tai en haluaisi kukaan hyvistä kamuista lupaa tai kukaan muukaan. Anteeksi, mun pitää niistää välillä. Kiitos Emla Jissi 123. Sitten Toffee 07. Eli kiitos sinullekin. Jos vielä. Kiitos sinullekin. Ja Sedu 000. Eli tässä. Kiitos sinullekin, Sedu. Ja nyt jatketaan. Sincha. Siis korea on mun lempikieli. Niin älkää välittäkää, kun mä välillä sanon jotain koreaksi. Ja sit mä oon katsonut tosi paljon noita K-draama-sarjoja. Siis mä tykkään vähän romanttisista, mutta en liian semmosista. Ja en oikein semmosista väkivaltaisista tai silleen, kyllä te tiedätte. Ja kauhusta mä en tykkää ollenkaan. Mut ei siitä enää, kun tää video meneis muuten pilalle. Jos mä rupean jotain selittää. Eli kiitos Roosa 599. Kiitos Roosa. Näistä hiuksista. Vielä näitä Sedun lahjoja. Kiitos Sedulle tosi paljon. Kun viitit mulle antaa näitä. Mutta ei sun tarvitse minun tuhlata näitä kaikkia sun ässeitä. Voin mä näitä itse ostaa. Mut kiitos kun sä viittit. Tai siis tahot antaa näitä mulle. Kukaan muu ei niin haluu. Sitten mä turhaan laitan jotain toivolle ja kukaan ei osta sieltä. Niin ei siinä mitään järkeä. Lahjavideihin mä laitan niitä toikkiin, mutta kun mä voin ite ostaa, niin mitä järkeä tuhlottaa teidän ässeitä. Joo, tai semmonen
kiitos näistä sinulle. Joo, mä kävelittekö mä puhun jotain jotain. Kiitos. Sanoin tuolle, koska en osaa sanottu. Girl. En mä tahalleen sanonut. Mä osaan tota. Girl. Miten se sanotaan kaksoisveen, mutta ei mun katsi osaa. Girl. Kaksoisveen. Sanotaan vaikka niin sitten. Sitten Henuliini. Kaikki niin sanotaan, mä en tiedä. Kiitos. Kamsahamnida. Arigatou gozaimashita. Japanikin on minun yksi lempikielistäni. Voin mä tässä vaiheessa videossa sanoa ne sanat, vaikka mä oon sanonut ne monta kertaa monessa videossa, mutta mä haluan ne sanoa silti. Mutta kiitos oikeesti lahjoista. Mä pelleilen täällä vähän, kun on niin tylsää. Eli Vahneessa 053, kiitos sinullekin. Sitten Otaku. Mä en osaa sanoa noita äksiä tuohon. Otaku. Pöristää sitten vaikka tuossa. Otaku. Mä sanon sitten vaan otakuksi. Otaku. Mitä tää on? Mitä mä oikein teen täällä? Varmaan tylsyyttä, niin jotain täällä ääntelen. Mut tosin, mä voin sanoa sanat, mitä mä osaan japaniksi koreaksi. Okei. Annyeonghaseyo. Se voi sanoa annyeonghaseyo. Annyeong. Shincha. Nämä ovat tämmösiä pikkusia sanoja, mitä mä osaan. Oppaa. Sarankejuu. Anju. Ne. Se on kyllä. Mikä se oli? Kentsänä? Sieltähän se tuli. Kentsänä? Appaa. Chinku. No niin, mitä se sanoo? Siinäkään tuli korean sanat ja nyt japani. Tiedän, muistan enemmän. Arigatou gozaimashita, arigatou. Sayonara. Domo. Hebi. Neko. Inu. Kawaii. Daisūbu. Hai. Watashi wa baka desu. Watashi.
sai. No ekaksi ei ollut niin hienoja sanoja. Tai kohtelijoita. Daisuki, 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 daisuki. Mama, papa, tosa kasa. Tosa kasa. Tosa kasa. Tosa kasa. Kasana. Kasa. Älkää oletteko tuosta äskeistä? Mä en tiedä mitä mä sanoin. Kasa. Sottomatte joo. Ottakaa mä voin katsoa. Olen ladannut semmosen japanin. Ottakaa mä vastaan. Okei. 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 Siis kyllä mä osaan niin kuin ilmankin sanoa näin, tai siis tätä. Mutta mä taas on niin kuin... Hontoni. Honto? Mistä minun kymmenen? Mitä tuokin? Ohayou gozaimasu. Konnichiwa. Oyasumi nasai. Ja mata ne. O genki desu ka? Genki desu. Anata wa? Arigatou gozaimasu. Eikä tarvitse tulla tuommoisia huonouksia. Toisi tämmöisiä juttuja. Sitten. Oma name wa nan desu ka? Watashi wa desu. Se on niinku my name is. Ja sit se nimi. Watashi wa sit se nimi desu. Desu. Yoroshiku onegai shimasu. Kudasai. Hai. Iie. Wakaremasen. Wakarimashita. Sumimasen. Kyllä mä osaan nää sanoa, mutta mä en muistanut niitä. Wakarimasen. Miksi näitä tulee? Mikä pois? Sitten Koreasta. Okei. Annyeong. Ai niin, se sanottiin annyeong. Eikä anjoo. Annyeong.